Rentoutumisen workshopissa sä pääset rauhoittumaan ja rentoutumaan erilaisten kevyiden, lempeiden liikkeiden avulla ja erilaisin hengitysharjoituksin. Voit tehdä ihan omaan tahtiin, ei ole minkäänlaista etenemistä tai suorittamispainetta, eli ihan rauhassa tekee sen, mitä pystyy ja jaksaa. Tämä workshop sopii sulle hyvin, jos sä koet itsesi vähän levottomaksi tai rauhattomaksi, tai sä haluat ihan vaan pienen oman hetken ja panostaa hyvinvointiisi. Jos sä haluat oppia rauhoittumisen ja hengittämisen keinoja, joita sä voit käyttää myöhemminkin hyväksesi, tai jos sä haluat ylipäätänsä tietää lisää siitä, mihin kaikkeen esimerkiksi hengitys vaikuttaa. Oot lämpimästi tervetullut tapahtumaan ja muistathan ilmoittautua etukäteen. Lue lisää tästä videon ohesta olevasta linkistä ja siellä nähdään. Kiitos, moi moi!